Kun tytöt tulee etuhuoneesta, ne avaa itse matkalla vaatteet, ne pudottaa ne tuohon. Sinä ojennat uuden, autat ylle. Riitta viimeistelee ja siistii ovella. Vasta kun uusi asu on yllä, otat entisen. Ymmärrätkö? No en tietenkään. Mitenkäs minä? Kauanko kun mulla aina kertyy ilmaa vatsaan ennen näytöstä. No, hyvä. Olisit voinut Eero kertoa etukäteen. Mitä? Ei mitään. No niin, Katariina. Nyt se alkaa. Mä en voi. En mä voi mennä niitä eteen tai Silman kanssa. No ota silmä pois. Sä laita nää. Näähän sopii mulle. Onhan tää sentään kesäpuku. Ja nyt, hyvät naiset ja herrat, Maire Raikas ja Raikas Oy esittävät teille läpileikkauksen tulevan kesän muodista. Vaikka syksy on pitkä ja pimeä, emme anna periksi, vaan suuntaamme katseet aurinkoon. Ensimmäisenä oma kaunottaremme Katariina Raikas. Saammeko hiukan taputuksia? Kiitos. Leninki on valmistettu Dacron pikeestä. Valkoisella pohjalla kukkivat hennonpunaiset ruusut tuoreine vihreine lehtineen. Leveätä helmaa kannattelevat tietysti siellä alla monikerroksiset pitsialushameet. Vilautatko hiukan niitä pitsejä sieltä? No, älä ujostele. Solakoita sääriä ei ole syytä peitellä. Niin on. Noin. Kiitos. Kiitos. Ja seuraavana illan yllätystähti. Anneli Mäkinen. Miss Suomi pari vuoden takaa. Niin kuin varmaan kaikki muistatte. Henkäiskää vapaasti. Tällaisia kaunottaria ei ole joka päivä tarjolla. Eikä tällaista leninkiä saa tässä kaupungissa muualta kuin Maire Raikkaan muotihuoneesta. Koska näissä? Mä lähden lipettiin. Niin tekis mieli. Vai miksi mä rupesin tää? Anna käsi. Voit olla varma, että on. No niin määräs. Nyt menkää. Ja seuraavaksi jo hiukan kypsempää kauneutta edustava mannekiini. Yllään sylvillä on koboltin sininen lyhyt juhlavyykki. Klassisen pikkumustan sijaan voimme rohkeasti valita värillisiäkin vaihtoehtoja. Kultaiset pitkät käsineet ja ohtava kultainen iltalaukku antavat vastavärinä voimakkaan efektin muuten harmoniseen kokonaisuuteen. Tämän leningin materiaali on nylon organza. Juuri tuo tekokuidun rypistymättömyys mahdollistaa tämän mallin poikittaiset pehmeät laskuspoimutelmat. Mallin vartalon muotoja korostava vaikutelma on naisellisen hemaiseva. Puku sopii yhtä hyvin talviiltojen ravintolatansseihin kuin elokuun rapujuhlien kuutaloöihin. Ja mitä on saanut päälleen Heikki-poika? Suorat housut, niin kuin aikuisilla, teryleenis-sekoitteisesta villakankaasta. Viileämpien ilmojen varalta paidan päälle on puettu kirjava slipoteri ja leuan alle kiinnitetty pirteä rusetti. Entä millaisen puvun twistiä tanssiva tyttö tarvitsee? Vaikkapa tällaisen, joka ihastuttavalla Katariinalla on nyt yllä. Leikkaus noudattaa prinsessalinjaa. Molemmilla lanteilla on sommitellut taskut, jonne huulipuikon ja puokerirasin voi kätkeä niin, että käsivarret ovat vapaat twistin vauhdikkaisiin kuvioihin. Minä katson muotin lehmä uutta konttia. Kannattikin. Jotenkin nolottaa olla
kaikkien töllisteltävänä. Viitta on mainio asuste, minkä kokoiselle naiselle tahansa helppo pukea ja aina tyylikäs. Ja Heikin tikkitakki, sillä ei löydy vertaa lämmössä ja keveydessä. Näin. Hyvät naiset ja herrat, meillä on jäljellä 2 asua vielä, tämän näytöksen ehdottomat jalokivet. Tässä melkein kuin suoraan Washingtonista Jacqueline Kennedy-tyylinen kapea naistikas iltapuku. Materiaali on korkealuokkainen tekosilkki Duché. Helmaa ja pääntietä kiertää Lurex-somiste. Leikitään, että on hirveän kirkas kesäpäivä ja morsiamella valonarat silmät. Tai väkivaltainen sulhanen. Ja jottei onnen aurinko häikäisisi liiaksi, on morsiammemme varustautunut siltäkin varalta. Vai lieneekö hän itkevää sorttia? Tämä luonnonvalkoinen brokardipuku on aivan ilmeisesti saanut vaikutteita Lenitan vihkipuvusta. Toki muistatte Lenitan ja Ingvarin loisteliaat häät. Leikkaus levenee hiukan alaspäin, jakku on lyhyt, takaa väliä ja pitkä yksinkertainen tyllihuntu täyttää jokaisen naissydämen romanttiset haaveet. Näin olemme päässeet näytöksemme loppuun. Kiitos, kiitos. Ja saanko pyytää Maire rouva? Raikas Oy pukee nyt koko perheen. Tunnuslauseemme on tämä. Meiltä saa mitä vaan. Ja jollei saa, niin tilataan. Ellei sekään onnistu, ommellaan. Raikas Oy tarjoaa parasta laatua kohtuullisella hinnalla. Niin, vielä kerran kiitoksia. Kiitos kovasti. Näkemiin ja hyvää yötä. Kiitos. Kiitos kovasti. Kiitoksia Varro. Täytyy ikävä kyllä lähteä. Oli oikein. Kiitoksia. Kiitos ja hyvää jatkoa. Kiitoksia. Kiitos. No niin. Mitä ihmeelleen noi lasit oli? No en mä voinut mennä niitten eteen tai silmän kanssa. Nyt on kiire. Anneli, vauhtia. Kiitos hyvin paljon kaikille. Vaatteet kiiristi laukkuihin nyt. Katarina, se rätti pois päältä nyt. Ne on vuokrattu, ne pitää palauttaa. Ei niitä täällä kukaan osta. Mitä varten näitä sitten esiteltiin? Ihmisille pitää antaa se käsitys, että täällä on kaikki. Niin justiinsa. Liike saa hyvän maine. Image. Päivän iskusana. Mitä tehdään tämän Viitan kanssa? Jääkö se tänne vai? Ei sitä kukaan osta. Minä ajattelin ostaa sen. Sinäkö? Ei se sinulle sovi. Otas. Maksuuko se minulle? Ei se sovi minulle. Nyt mentiin! Kiitoksia Eero. Neiti Mäkinen, kiitoksia oikein paljon. Minä suljen oven ja sammutan valot. Alkakaa joutua. Lähdetään pois.